Hei! Kiitos kun tuitte takaisin mun kanavalle ja katsoi tämän videon. En tiedä miksi tuitte just tähän. Ihan huono kanava. Mutta tänään me pelataan Supermarket Together. Me omistetaan kauppa ja meidän pitää niinku tehdä töitä siellä ja semmoista, että että se ootte nähnyt tätä peliä. Kiitos kun katsotte ja aloitetaan. Oh my god. Venom Tax Free. No niin. Täällä on ollut pängää. Pitäisikö mun ottaa pois päältä? Onko tää copyright? Joo, parempi nyt. Missä? Ei. Siinä. Siinä. Ei. Noniin. Pum. My fuck this. Mitä? Noniin. Oh my days. Mitä? Mikä on Facebook? Hmm? $58. Mitä voi maksaa noin paljon? Tätä Honey Cereal ja Salt suolaa. Pitäis vähän laittaa kalliimmaksi. Tää pitäis voi juossakin. What? Pastapenne. Mä saan väärin niin 100%, mun ei kiinnosta. Ketä? Vettä. Me pitäisi laittaa se ihan tosi kalliiksi sitten. Tosi kalliiksi ostaa halva, tosi halva. Niinku laittaa kalliiksi meidät. Niin pitää maksaa. Mikä tää? Riisi. Ja sokeri. Tää on se tosi kallis, se 50. Se ei tää pitää laittaa. Oh, mä oon tyhmä. My god. Bom, bom. Miten sokeri on kalliimpaa kuin tommonen? Pastaa. Kokonaan. Ei mulla lakaa. Ai, tähän on sitten kallista. Tai siis halpaa. Tää on sitten sokeri. Mitä? What? Ah, toi sitä riisiä. Se näytti vaan.
Siinä laitettu suolat. Heitä tuo. Taisin hyvässä. Laitan liikaa. Tämä en edes laittanut liikaa, mutta mä en tiedä, että piti painaa siitä. Mikä tää on? Se noin. Se 299. Easy. Niin, sitten se 2. 15. Kaksi 50. Laittaa. Ja solveilla vaikka 1.15. Eikä, ei haittaa mua. Mutta mitä vaihtaa sillä? Ei, näin ei tuu. There's a starman waiting in the sky. He'd like to come and meet us. Jeez. Mitäpäs mä lyön vaan tota nyt? Oh yes. Ketä? Boom. Pam. Oh, ups, anteeksi. Et sinä saa. Ups. Fees. What the fuck? Yep. Oh. Tää sanoo, että se on liian kallista. Nää, fuck you. Fuck you. Miten nää ostaa näin paljon tota? Oisit ostanut aseen suola. Hyvää päivää. Hyvää päivän jatkoa, siis. Siinä. Mä luin tossa jotain, että se... Miten se jotain? Se pitäisi tehdä jotain. Vielä. Siinä. Hyvää päivää jatkoa. Miten niissä suola oli kallista? Joo. Tai on nytten kyllä. Joo, mä en nähnyt näitä, mutta mä tuun käyttää tätä juttua myöhemmin sitten. Veisiä. Päivän jatkoa. Tää meni tyyppi edes. En mä kiinnosta. Hyvää päivän jatkoa. Hyvää päivän jatkoa. Hyvää päivän jatkoa. Oh, I get it. I get it.
Siinä. Nyt pitäis olla. Onko se nyt? Onko se nyt? Jos se ei oo nyt, mä oikeesti mä pitäis ottaa. Siinä suolaa. Ole hyvä. Sitä vaan. Huonoa päivä jatkoa. Tuli kylmä. Kello 1 tulkaa jo. Tää kestää kauan kävellä, Jeesus. Siinä. Vihdoinkin osaa sitä suolaa. Onko se loppunut tuolla? Kohta loppuu. Onko tää löytyy? Ei. Nyt on loppumassa vaan toi. Ne on tulossa hakea tätä vai jotain tommossa. Miksi? Muuta vaan koko ajan. Kiitos, että suola ostaa. Hyvää päivää jatkoa. 3 tonnia. What's up? What's up, fella? Up. Niin pitäis olla tässä semmonen pikku punainen nappi, mikä jättää niinku, että vois painaa, että tulis poliisi tänne. Ei pahalle tälle pelin tekijälle, mutta tää laatu aika... aika huono. Ja hei myös, laittakaa sitten kommentteihin, että minkälaisia pelejä mun pitäis kattoo. Tai niinku kokeilla. Tässä on näin paljon detail. Mutta miksi ne ei niinku anna mun käyttää mitään? Tässä on vielä tommonen, täällä tämmönen, tää on niin paljon detail. Mutta ne ei anna mun käyttää sitä, niin se ei oo mikään hyvä asia. Hei, hienon näköinen mies. Tossa. Menkööt. Noin. 2 suolaa. Hyvää päivää jatkoa. What? Mitä noi teki tuolla? What the fuck? Mä tiedän, että mä oon vähän myöhässä kyllä tässä niinku näissä peleissä, näissä supermarket, mutta se on jotain semmoista. Haluaisin varmaan tulevaisuudessa, kun mulla olisi niinku ihan rahaa, niin voisi saada niinku tai ostaa pelejä, mitä vois silleen, eikä mä oon vaan semmonen niinku tämmösiä ilmaisia pelejä pelaavaa koko ajan, mutta no meissä onkinlaista tulee tällä hetkellä. Suolaa. Onko se jotain loppumassa, niin mä voin koko ajan katsoa. What the fuck? Miks mä voin mennä kyykään? Ei oo. Kello kohta 8, kello kohta Miksi näin toimii tässä? Suolaa 2. Kiitos. Hyvää päivää jatkoa. Se silmi, katso. Boom. Pitäisikö musta tulla pimpä? Olisiko semmoista pelejä? Nyt taisi aika hyvää rahaa. Niin täällä alueella. Siellä se on paljon. Mutta samalla mä voin lyhyä näitä tyypeillä nälkeä vielä. Tängiä mutta yski. Niin tosiaan kai. Jättäkää vaan kommentteja. Semmoista. Ideoita tai jotain semmoista. Mä tuun kyllä tsekkaan nää autot. Mä mietin myös, että pitäisikö mä alkaa niinku laittaa jotain niinku
oikea elämä. Tätä semmoista in eternal life. Oh my days. No niin, nyt puhuttiin. Bum, bum, bum. Siinä. Ole hyvä. Oh, sitä edes. Ole hyvä, hyvää päivää jatkoa. Oh my days. Se on pois päälle jo. Oh. No niin. Nyt loppu se. Oh my days. Sitten on pilkku 6,4. Ei mitään sittenkään. Tää ihan hyvä laatuinen. Mä oon vaan sekas. My days, miksi sä oot noin paljon? Siinä. Voinko mulla? Please. Jaksa. Siinä. 4. Ja 5. Mitä? Siinä. Onks valmis? Mitä mä oon tehnyt tässä? Okei, no. Kiitos kun katsoitte. Ja toivottavasti tuutte takaisin. Ja lähettäkää mulle ideoita kommentteihin. Ja hyvää uutta vuotta. Heippa!